Noin. Nyt se on siinä päällä. Sitten menen alas ennen kuin he tulevat takaisin. Okei. Missä se minun... Miten se on hävinnyt? Ai tuollahan se onkin. Minun oma pikku koriseni. No nyt on varmaan kaikkialla aivan hyvissä piiloissa. He tulevat ihan kohta. Oi, he tulevat nyt jo. Pitää mennä äkkiä ikkunasta. Mutta mistä ikkunasta? Oi. Nyt tiedän. Menen täältä. Äkkiä. Mene sinne. Äkkiä pois. Vain. Oh. Nyt tullaanpas kotiin. Täällä haiskahtaa vähän oudolta. No niin muuten haisee. Täällä tuoksuu suklaalta. Auts. Suklaan juoksu. Jaa. Tullaan. Aivan fantastinen tuoksu. No niin on. Minä vain vien tämän kodin pois. Ai jotta, minä menen tähän pöydän ääreen. Minäkin. Minäkin tulen tähän pöydän ääreen. Jutellaanpas vähän aikuisten asioita. Niin. Kato! Mitä? Löysin suklaamunan. Äiti, isi, me löydettiin mä löysin suklaamunan. Pääsiäispupu on sitten näemme käynyt täällä. Jee! Ihanaa! Mä laitan mun omat vaikka tähän. Mä laitan mun omat sitten tähän. Eli kun mä löydän yhden. Hei, tuolla näkyy jotain. Siellä näkyy pääsiäismunia. Mä sain paremman kuin sä. Ja sit toi toinen on samanlainen kuin sun nämä. Mä haluun sen paremman. Et saa. Saat sen. Mäkin otan sitten jossain vaiheessa huonomman. Kaikkien pitää tyytyä johonkin. Mi. No sä päätyötä tänne korkeuksiin, jossa on selvästi joku. Siellä on ne 3. Hei, tuolla on 1. Siellä on helpossa piilossa. Mulla on vasta 2. Ei se mä ennen ollut tälleen. Ahaa. Siellä oli tällainen. Tuolla on jokin. Taas tuolla korkeuksissa. Niitä ei ollut tasajakomäärää. Ihan epäreilua. Aivan epäreilua. Tuolla oli joku. Tällainen. Aha. No niin, jaetaan nää. Jako. Joo. Mulle 1. Mulle 1. Mulle 1. Mulle 1. Muutan tän. Saatat sen. Muutan tän. Saatat sen. Noin. Jaettu. Nyt tulikin jo ilta. Olisikohan teidän aika lähteä kotiin? Onhan meidän. No niin, lapset, lähdetään kotiin. Lähdetäänpäs kotiin. Ja
Kiitos suklaamunista. Heippa! Moikka! Se pääsiäispuppu on sitten oiva tyyppi. No niin muuten on. Joi, kivaa. Kotona. Aivan ihanaa. Niin on. Mun ja mun. Toi on mun ja... Joo, mä tuun kyllä. Oota vaan hetki. Pääsiäismunia. Mäkin tuun. Tässä on munat. Nam. Mä syön tän ihan ekana. Siis ihan oikeesti, älkää tippuko koko ajan. Mä syön tän ekana. Tää on ihan hirveän hyvää. Pähkinäsuklaata. Tää on varmasti yhtä hyvää. Nom. Tässä on hunajaa. Nam. Mä syön tän. Mä syön nämä molemmat samaan aikaan. En mä oikein pystynyt. Nää on rapeita. Nom. Näetkö sä jotain? En. Okei. Mäkin syön tän. Ihanaa. Mäkin syön seuraavaksi tän. Ihan sama, tää on ihanaa. Syö samaan aikaan. Joo. Bro. Ihanaa. Nam. Se oli hyvä. Niin oli. Sit vielä vikat. Joo. Mä syön eka. Haluatko, jos mä kerron, mikä tää on? En. Okei. Nam. Syö sä nyt. Joo. Haukkasin tästä puolet. Tää on söin puolet. Tää on valkosuklaata sisällä. Nami. Syötän loppuun. Nam. Noin. Mä vien tän kaiken roskiin. Duppaduppadum. Äiti iskä nukahti. Jep. No mäkin käyn sit nukkumaan. On kuitenkin jo iltaa. Mäkin lähden nukkumaan. Mä käyn äkkiä laittaa kaikki vaatteet pois ja pesen meikit. Mä oon ihan märkä.
pitikin pestä. No ihan sama. Kännykkääntämällä pop. Ja ei kun vaan nukkumaan. Hyvää joulua joka ikiselle. Ei kun, mitä minä nyt sanoin? Sanoinko joulua? Tarkoitin pääsiäistä. Hyvää pääsiäistä joka ikalle. Hei hei!